Pesonen! Pesonen, missä mun lasit on? Pesonen! Lasit! Missä ne on? Tässä. Mitä me nyt tehdään? Minne me nyt mennään? No, sinne lomalle lähetään. Ai minne? Espanjaan. Eska Pavonen. Luihu morjesta. Moro. Hei, kuule tarvitaan kyytiä lentoasemalle. Pääsetkö heti konttorille? Me ollaan täällä oottelemassa. No, minä tässä kuule pysäkillä justiin syömässä tänään kebab-taksaria, niin sen kun minä huitasen huivinkulle, niin saman tien on tulossa. No ei, ihan mahtavaa. Niin me otellaan kuule täällä, tule sitten. Näin tehdään. Moro. Äkkiä nyt. Pavonen ottaa ja tuossa vihassa. Niin mihin työ nyt olitte sitten menossa? Ei me mihinkään työhön olla menossa. No sinne lentoasemalle. Olis vähän kiire jo. No Joo, niin. joo. On muuten hyvää. Niin joo. Tänne voisi tulla joskus vaikka oluelle. Kyllä, tossa on kesäisin tosi hyvä terassi. Missäkään se luihun porukka muuten oikein on? Nää on hävinnyt kuin Piero Saharaan. Hace calor en España. Por favor. Hola. Eska! Kiitti kyydistä. Kiitos Pavoselle. Kiitti. Olipahan reissu. Olipa reissu, mutta kauhea on nälkä. Pitäisikö lähteä syömään kotimaista ruokaa? Lähetään saman Kyllä. tien. Menikö pysäkille? Kyllä, järkyttävä nälkä. Pysäkille syömään. Moikka! Ja terveisiä Espanjasta. Moikka! Ootte ollut lomalla. Joo, ja nyt tultiin syö. Hirveä nälkä. No mitäs te otatte? Jenkkipannu taidan ottaa minä. Lihiskepapilla ja salaatilla. Makkaratasku. 27 ja 20. Pidäks mä taas loput? Joo, pidä vaan loput. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos. Ole hyvä. Kiitos, kiitos. Disfruto de su comida. Vai miten se meni jätkä? No en tiedä, mutta ootko espanjalainen? Tää on kyllä niin hyvä, mutta mun täytyy varmaan tehdä näille mun viiksille jotain, kun nää on suussa koko ajan. Tästä ei tää tulla mitään. Onko se taas ihan ketsupissa? En mä oikein muuta Suomesta kaivannutkaan kuin tätä pysäkkiä. Eiköhän lähde. Kiitos, kiitos. Kiitti. Hyvä oli, kiitti. On nää pysäkin hampparit kyllä vaan parhaat. Vaimo teki taas mulle tänään jotain salaattia vaan mukaan. Ei ne minunkaan vaimo. Eväät ollut kyllä mistään kotosi. Onneksi haettiin pysäkeltä kunnon hampparit. Vierasikö sä? En mä. No, vähän haisee. Kyllä oli mukava syödä noita pysäkeruokia. Minä voisin syödä niitä vaikka joka päivä. Mutta niinhän sä teetkin. Hei, mitä tuolla tapahtuu? Onko siellä ratsia? Näyttäis olevan.
Sammuttakaa auto. Ajokorttia ja rekisteri. Joka aukko ulos autosta. Olette pidätettyjä, kiinni otettuja. Tuhpas Pesonen kattoo, ketä täällä on. Teillä on haku päällä. Teitä epäillään kassakaapin tyhjennyksestä.